pystytkö sä itse antaa jonkinlaista arviota siis siitä, että mikä se on, mikä siihen sinipunaan sitten niin vetää, kun jotenkin maallikko varmaan ajattelisi näin, että kun linjat on esimerkiksi keskeisistä talouskysymyksistä niin kaukana toisistaan demareilla ja kokoomuksella ynnä muuta, siis jos me katsotaan vaikka Sanna Marinin tekemisiä, ja sitä kuinka vasemmalle hän on oman puolueensa vienyt, niin miten voi olla, että sellaiseen seuraan sitten kuitenkin, ainakin jos politiikan puskaradiota on uskominen, niin kovasti sitten haikaillaan kokoomuksen riveissä? Tässä täytyy palata siihen, mitä puhuimme tuossa jo aiemmin, eli kokoomukselle mielikuvat ovat tärkeämpiä kuin faktat tai edes poliittiset päämäärät. Ja vaikka sinänsä semmoinen keskiverto kokoomuksen jäsen, niin todennäköisesti olisi tyytyväisempi politiikkaan, jota perusporvarillinen hallitus tekee, kuin siihen saamattomuuteen ja päättämättömyyteen, mitä sinipunahallitus 4 vuotta käsien päällä istuessaan Jyrki Kataisen tyyliin tekisi tai siis olisi tekemättä. Niin siitä huolimatta kokoomuksen johdossa on kovasti toisen tyyppinen ajatusmaailma. Ja siellä tämmöisillä mielikuvilla ja erinäköisellä pintaliitomenolla on vaan ratkaisevan suuri merkitys. Ja jos ajatellaan määrättyjen kokoomuskellokkaiden ajattelua, niin heidän ykkösprioriteettinsa on tietysti päästä hallitukseen, ja kakkosprioriteettinsa on välttää persuja, koska persut on vähän silleen Mutta Sanna Marinhan on tosi cool, ja vihreät vasta cooleja onkin. Niin. Ja olisi tosi kivaa, kun voisi 4 vuotta hengailla tämmöisten coolien tyyppien kanssa ja istua käsien päällä ja olla tekemättä mitään. Ja julkaista kivoja selfieitä Sanna ja muiden kanssa. Niin. Ja osalle kokoomuslaisista tämmöiset asiat on tärkeämpiä kuin politiikan sisältö. Niin, tämä palaa siihen imago-politiikkaan, mitä käytiin läpi. Ja tämä onkin juuri se juttu, että se kokoomuslainen äänestäjä, joka ei halua puolueelta tämmöistä ikään kuin imagokekkulointia, vaan haluaisi, että se puolue joskus ottaisi vähän vastuutakin ja löisi nyrkkiä pöytään. Ja tekisi niitä asioita, joista sillä on tapana vaan puhua. Niin kyllä tämmöisen äänestäjän näissä vaaleissa kannattaa ajatella aika paljon sitä, että varmistaisikohan kuitenkin paremmin sen haluamansallaisen hallituksen syntymisen se, että äänestää perussuomalaisia. Koska sitten jos se perussuomalaisten vaalivoitto on niin kertakaikkisen tuntuva, että puoluetta ei vaan yksinkertaisesti voi sivuuttaa hallitusneuvotteluissa. Ennen kaikkea tähtäin nyt tietysti olisi olla suurin puolue. Mutta että se on käytännössä ainut tapa, jolla olisi varmistettavissa se, että tähän maahan saadaan toimintakykyinen ja päättäväinen hallitus ensi vaalikaudella. Niin. Voidaan vaan kuvitella, että jos vaalitulos jättää vähänkään pelivaraa, niin kyllä nämä erinäköiset mykät orvot, niin kyllä siellä yritetään kaikki kikkailut tehdä, että voitaisiin muodostaa semmoinen mageiden ja siistien tyyppien Instagram-hallitus sen sijaan, että tehtäisiin semmoinen hallitus, joka tekee oikeasti oikeaa politiikkaa. Aika moni ehkä aiemmin kokoomusta äänestäneistä saattaa näissä vaaleissa ajatella niin, että ääni perussuomalaisille tekee jokaisen äänen osalta vaikeammaksi kokoomuksen sitten ikään kuin perääntyä siitä oikeistoyhteistyöstä. Tämä on hyvin konkreettinen asia. Niin, juuri täsmälleen näin, koska nythän olemme tilanteessa, jossa punavihreät puolueet, tärkeimpänä sosiaalidemokraattien Sanna Marin, on ilmoittanut, että vaalien jälkeen yhteistyö perussuomalaisten kanssa ei tule kysymykseen. Kyllä. Ja vastaavasti, kun Annika Saarikko, keskustan puheenjohtaja, on ilmoittanut, että ainakaan nykyisen kaltainen hallituspohja ei voi jatkaa, niin tästä käytännössä seuraa se, että oikeastaan perushallituspohjavaihtoehtoja ovat vain tämmöinen perusporvarillinen vaihtoehto tai sitten semmoinen sinipunaviher hallitus, joka sitten taas vasemmalla olisi mieluinen ja jota ilmeisesti aika monet myöskin kokoomuksen johdossa kovasti suosisi. Ja nyt sitten tietysti semmoiselle perusporvarilliselle äänestäjälle on se kysymys, että millaista hallituspohjaa haluaa omalla äänellään tukea. Ja kyllä se vaan niin on, että jos se perusporvarillinen hallitus tähän maahan halutaan mieluummin kuin se sinipuna-viherhallitus, niin
ainut tapa varmistaa se asia on se, että perussuomalaiset saa niin selvän vaalivoiton, että puoluetta ei vaan yksinkertaisesti voi hallitusneuvotteluissa sivuuttaa. Joo, enpä minäkään, vaikka paholaisen asianajajana yrittäisin tuota logiikkaa muuksi väännellä, niin eipä se siitä muuksi muutu. Ja sanottakoon vielä, että kyllä huomattavan paljon on tullut viestejä itselle siis ihmisiltä, jotka ilmoittaa ihan suorin sanoen, että olenpa muuten kokoomuksen jäsen ja aion ehkä olla vastakin, mutta näissä vaaleissa ääni menee kyllä perussuomalaisille. Tästä tulee mieleen kysyä tietysti, että kuinka valtava sen vaalivoiton täytyy perussuomalaisilla olla, ettei edes Petteri Orpo pysty sitten jänistämään oikeistohallituksen kokoamisesta. Petteri Orpo pystyy jänistämään aina ja varmasti jänistää aina, jos jänistämiseen vaan joku kolo, mitä kautta ikäviä asioita pystyy pakenemaan, niin löytyy. Mutta on tietysti niin, että jos perussuomalaiset on esimerkiksi selvästi suurin puolue, niin kyllä se alkaa tehdä aika vaikeaksi perussuomalaisten sivuuttamisen. Mä uskon, että siinä vaiheessa kokoomukselta se kenttähuuto alkaa olla jo aika valtava, että eihän tämä nyt voi mennä näin. Ja koska voimme aina luottaa siihen, että Petteri Orpo säikkyy jopa omaa varjoaan, niin kyllä se sitten, että jos saadaan riittävän kova meteli sieltä kentältä aikaiseksi, niin se ohjaa se sitten ennen pitkää. Mutta se edellyttää sitä, että perussuomalaiset saa erittäin tuntuvan ja tukevan vaalivoiton.